Milloin sä muuten aiot hoitaa ne rahat sinne Snow-tiimin tilille? Ai minä vai? No mitähän se mahtaa tarkoittaa? Jos tarkoitus on olla huolestuttamatta Elinaa, niin se olisi paras tapa. Seppo, hei! Se petti mua! Makuuhuoneeseen. Tarkoittaa, että... Ai! Tästä irtoa tapansa! Mä Elinaa tässä lähinnä ajattelen. Voi helvetti! Se petti mua! Mutta kuten sanottu, niin kyllä mä voin lainata. Mä vaan haluais lähteä makuuhuoneeseen. Mikset? Mä en tiedä, milloin mä pystyn maksamaan sulle takaisin. Velkoja! No mitä, onhan sulla hyvää palkkaa. Mä oon itse tän sotkuni järjestänyt ja itse mä sen myös selvitän. Mitä homopelit? Mä aion panna paremmaksi kuin toi Petri. Petri? Ai minä vai? Ai! Tästä irtoa tapansa! Onnea matkaan. Tästä se lähtee. Ei enää panoksia. Punainen 30. No niin. Tässä kohta jää kaiken maailman taikavarvoseksi. Annas mulle lisää. Pasta bolognese. Mä oon ihan varma, että tästä se lähtee. Ai! Tästä irtoa tapansa! Se on musta kuutonen. Kaikki tai ei mitään. Vai kannattaisiko vähän hajottaa panoksia? Katos, mitäs kirjailija? Eikä enää panoksia. Kato nyt. Asiakkaatkin lähtee täältä pois, kun se riehut. No. Musta 11. Niin varmaan, joo. Rapsutin, persestäni rapsutin.